Morjesta vaan, meikäläinen on Ämmäri-Juppe ja tossa on Poori. Minä sä menet? Tänne sun takana. Tuossa. Joo, me tehtiin yhteinen kanava. Mä oon ennestään tuttu, mutta Pooria ei tiedäkään. Kukaan. Niin. No kohta tietää. No niin, editään tätä mappia. Täällä Hustboardissa on 7 joo, mennään sinne. Se on se, mennään, mä menin. Mäkin joo, no niin. Mulla 30 sekuntia. Päästiin. No niin. Joo, otetaan nyt talakkaa. Nää yksi pelaaja. Niin, että katsotaan nyt, kumpi pärjää tällä kertaa. Minä. Minä. Laitan tuossa puhelimen kiinni, ettei tuu yllätys. No, minä voitin jo. Et sä oo vielä voittanut mitään. Mä annan sulle turpaat jalkotekijöissä. Siellä sinne menit. Mä tuun sun takana. Mä näen sut. Mulla on toinen kenkä. Aha. No. Voi paskaa. Hei, tää on niin paras mappi. Sä et pärjää täällä yhtään. No sä et pärjää mineen sisään. Se on mun Poori. Paska. Joku kerkes tappaa. Yes. Hei. Huhhuh. Voi paska. Paivoska. Mitä tälle pelaat? Paivoska, no niin, mä oon tasoissa sunkaan. Kummallakin yksi. Ai jaa, mulla on 3. Onko? On. Mä huomaan äsken. Sä katsoit jonkun pikkuvauvan tuloksia. Mä katsoin tuo niin Xyber. Hyvänä aika mä sain kaukaa tappaa. Ei paska. Ihme, että et ollut sinä joka. Mä oon huonoin. Netto. Oon. Tilastojenkin mukaan. Niin eikä niitten mukaan, eikä on sulla vähiten. Mä oon seuran niinkö. Ei paska, sä oot. La. Sä et pärjää yhtään. No ois paska. Pakko haastako sieltä päin tuulee. Sieltä päin, mä nyt tapoin sut. Sä olit mun historiallinen toinen tappo. Historiallinen. Paitsi että Siitä on äsken. kyllä kauaa. Paitsi että äskeisen matsin sä viin 6 tappoa, että ei sitten mitään. Mutta et mua kertaakaan. Eikö siis se oli 7-8, sä voitit vielä silloinkin. No. Katsotaan nyt, niin mä voitan taas. Tuo vähän enemmän. Ei, mä voin huutia tosta. Mä juoksin koko ajan sun perässä. Sulla on 6 tappoa aika paljon. Mulla on 2. Mä vielä kirjiisin, mulla on 4. Ei paskaa! Seurasin sua kauan, eikä ikinä asunut. Oi. Oi. Oi paska, sä karkaat. No. Joku murhassa. Täällä on jotain ihme. Murhaaja! Oi, mulla on 6. Paljon sulla on? 8. 2 päässä. Sulla on 9. Paska! Ei, paska! Ei! Et sä voi mua voittaa. Mä oon tunnetusti. Voi pas! Mä kyllä keksin jotain, millä mä vielä voitan sut. No katsotaan, niin et voita.
Kyllä mä jossain minipelissä voitasut. No niin, eikä jossain, mutta sä et pärjää mulle ikää. Mutta sä et osaakaan pelata futbolia. Minecraftissa. Hei, sun takana on joku. Se on siellä... Sun takana niin joku tappoi. No joku niin. voitti. Joo, kyllä sä voitit ihan reilusti. No mulla oli 11 ja sulla 6. Sä voitit 5. Lopettaa, joo. Morjens. No niin, moro.